friendit tähti Matthew Perry on kuollut 54-vuotiaana. Yhdysvaltalaiskanadalainen näyttelijä löydettiin lauantaina kuolleena kotoaan Los Angelesista. Kuolemaan ei epäillään liittyvän rikosta. Perry nousi kansainväliseksi tähdeksi Friendit-sarjasta sarjasta jossa hän näytteli Chandler Bingia. Viimeisen näytellyn televisioroolinsa hän teki minisarjassa vuonna 2017, mutta hänet nähtiin myös muistelemassa friendit sarjaa vuonna 2021 ilmestyneessä erikoisjaksossa. Perry julkaisi viime vuonna Oma Elämäkerran, jossa hän kertoo muun muassa kamppailensa vuosia päihdeongelman kanssa. Medialähteiden mukaan kuolinpaikalta ei löytynyt päihteitä.